Tässä videossa näemme, kuinka Teemu Myllymäki yrittää nostaa 500 kiloa voimanoston yhteistuloksen. Ensimmäisenä lajina on vuorossa kyykky. Katsotaan miten kyykky kulkee. Mutta eihän se nyt oikein kulkenut. Katsotaan olisiko ensi kerralla parempi tuuri. Tällä kertaa yritetään tunkata penkkiä. Penkissä on tällä hetkellä 135 kiloa painoa. Teemu on valmistautunut penkkiin hyvin. Sieltä hieman hyvää happea. Katsotaan mitä tästä tulee. Tulee. No eihän siitä mitään tullut. Katsotaan. Seuraavaksi on vuorossa maastanosto. Maastanostossa on 210 kiloa painoa. Täysin realistinen tavoite. Katsotaan miten se menee. No vittuikshan sekin menee. No perkele, mä lähden kaljalle.